Ensin mäkki vähän hidasteli, siekäsi se koski aika iloisesti. Onkohan se tullut menossa laskaksi? Mäkki. Et joo, ei auta tota, ei välittäkään yhtään mitään. Siiri ei toimi. Ei vaan se aktiivity monitori eikä mitään. Tosias, ehkä se sekoisi tuosta Nokia-johtajan näkymisestä. Steven käyttäis vaan jos kaskyyttä. Jotain sammuttaa koneen mitä käy. Ei vaan muuta kuin vaan korsilla vaan virta pois. Tai joku vittu sun kanssa. Heräksyy. Tuleeko edes kuva? Tulee. Buum. Ilo sitten sekos. Joo, ensin se vähän hidastui, niin antoi vähän rantamalloa ja tota, mä ajattelin, että se lässi taas sekoilee. Ja kivasti jäi oppinut, kun se teksti auki. On se kiva, jos se meni sitten siihen mukana. Joo, kyllä nämä Mackit on välillä vähän tämmöisiä. Yes. Kestää. Meikään se paskaksi. Ei se normaalisti enää kauan käynyt. Mä eikö pitää kameraa sitä kestää herätä.